Hei, nyt tunnistautuminen tulee voimaan, niin varmaan kysymyksiä on heräillyt. Niin tehdäänpäs sillä, että jokainen esittää yhden kysymyksen, mikä tässä uudistuksessa pohdituttaa. Ja aloitetaan vaikka. Mulla oli se just se Arjaka vanhana älyttömällä kännykällä. Älyttömällä kännykällä. No, älyttömällä kännykällä ei ihan noihin meidän sovelluksiin pääse eikä nettisivuille. Et se sen vaatii se älypuhelimen, että siellä sit löytyy se nettiyhteys ja sillä pääsee sit veikkaussovellukseen ja sinne nettisivuille. Toki jos löytyy sit kotota vaikka kotikone tai joku pädi, millä voi sitten tabletti, millä pääsee, niin ihan yhtä lailla niilläkin sit onnistuu. Kotona on monta koneita. Yksi kysymys on semmoinen, että kun meistä nyt yksi meistä linnuista hoittaa, eli Raimo hoittaa tämän finanssipuolen, niin minun jossain vaiheessa askarrutti se, että jos sieltä sattuu hyvinkin joku voitto tulemaan, niin miten minun käy niille rahoille? Mutta siihenkin jonkunlainen vastaus tuli, että ne mukaan olisi menossa sitten niin kuin tilille. Ja mikä se mahdollinen tili sitten on, niin siihen halusin sinulta vastauksen, että voiko minun jymäyttää vai eikö voi jymäyttää? Kiitos. Ei sinua voida jymäyttää. Sä pääset sen ihan itse valitsemaan siellä omissa tiedoissa sen sun pankkitilin, mihin sä sen sit haluat laittaa. Elikkä voitot menee joko sinne pankkitilille suoraan, tai sitten ne menee pelitilille, tai sitten sä voit myös valita sieltä sillä tavalla, että sulla on 8 päivää aikaa lunastaa ihan käteisellä vaikka tosta lähikioskilta. Minua huolestuttaa Toto-pelaajana, niin miten siellä Toto-luukulla, kun minä olen sen vitosen kanssa ja haluan jotain paria pelata, niin miten minun pitää käyttää tässä? No ensinnäkin hyvin täytyy käyttäytyä aina pelatessa. Ja ihan samalla lailla kuin vaikka kioskilla, kun sä lottoa viet, niin sulla on se kuponki. Sitten sulla on veikkauskortti, ajokortti, henkilökortti, kelakortti. Se pitää olla. Kyllä, se pitää olla siellä myös mukana. Ja annat ne molemmat sinne Toto-myyjälle ja samanlaisesti homma käy sielläkin. Joo, ja sitten kun mulla on vähän virhettä, siinä saattaa olla kupongissa, niin selän takana huuvetta, että taas se Pennanen siellä typeksi. Eiku pelaa. Eli kortti pitää olla rahojen kanssa sinne näyttää. Kyllä, se pitää olla, että siellä joka kerta tunnistaudutaan sielläkin. Entäs sieltä? Sitten jos mulla jää tuo kännykkä kotiin ja siinä on se veikkauskortti, niin sit riittää tuo autokortti, ajokortti tää. Joo. Kun sä oot rekisteröitynyt veikkauksen asiakkaaksi, niin sä voit käyttää siellä kännykän, siinä mobiilisovelluksessa olevaa korttia, tai sit sitä ajokorttia, kelakorttia, henkilökorttia. Et ei tarvi, tai sit sä veikkauskorttia totta kai, mutta ei tarvi kaikkea, kaikki ei tarvi mukana kantaa. No, riittää, että joku niistä löytyy, niin sillä pääsee pitkälle. Muisti on mitä on.